No, morjes taas kaikille ja nyt tämmönen esimerkki juttu. Tää on kylmäpyöräsaha, varmasti, tai kyllähän nyt porukka tietää sen, ketä näiden romujen kanssa pulailee ja tää on saatanan kätsy vehe. Tää on ohut seinämäistä putkea, jotain millipuoltoa, mitä toi nyt toi putki on, niin kattokaa. Ei tarvitse painaa paljon, niin se on poikki. Sitten nämä on ihan samoin, mitä niin jyrsinnässä käytetään nuo terät, niin sanottu jyrsin teriä. Niin tällä saa putken pätkiä hienosti pätkittyä, tai mitä sitten, toskin mä tuollaisia alumiinisia katkoin, niin sä saat suoraan niin oikein pinnan. Sun ei tarvitse ottaa nuo räysteet puukonkärjellä pois, vaikka hitsattavaa alumiinia siitä suoraan ja tämmöiseen kaikkeen. Vaikka vähän niin kuin vanhaa hommaa, mutta tämmöiseen kotikäyttöön kautta pikkupajahommaan, niin ihan täys vekotin, että ennemmin mä tällä sahaan, kun viritän aina tuohon saamari vanne, tai niin kuin normaali vanne sahaa sitä. Ja sitten tietysti, kun terä on terävä, niin helpottaa huomattavasti. Siinä kaikille vekottimia, mitä kannattaa hyödyntää, koska nämä kylmäpyöräsahatkaan ei maksa paljon. Näitä saa yllättävän halvalla tuolta maailmalta, kun moni luopuu niistä. Ja ei tämä nyt minkään paksun raudan katkaisuun ole. Kyllä tämä lumpiakselikin menee, mutta sitten tarvii neste olla jo siinä. Mutta mä oon niin kuin näin putkihommissa tämmöisissä, mitä tekee, niin niissä käyttänyt. Siinä kaikille. Jatkamme taas, kun tässä keritään. Se on moi.